Jone Nikula, mitä hommia teet Salpausselän kisoissa? No mä oon tässä oheisohjelma-osastolla, eli kun täällä on näin paljon näitä tätä leipää, niin pitää olla vähän sirkushuvejakin, niin mä oon tuossa juontamassa ja haastattelemassa ja jopa soittelemassa levyjä tässä niin kuin ohjelmateltassa. Onko siellä käynyt paljon väkeä? Kyllä siellä aina on. Se menee niin, että kun tuossa on joku startti, niin kaikki katoo. Ja sitten kun viimeiset sivakat on kadonnut ladun kulmaan, niin sen jälkeen on taas takaisin baarissa. Ja tuollahan on screenit, että ne pystyy sitten ikään kuin yhdistämään tämän niin kuin ladun varressa seisomisen ja sitten telkkari kattomisen. Niin kyllä tuolla on hyvinkin ryhmää sitten siinä vaiheessa, kun päivä on kunnolla päässyt käyntiin. Eikö se seuraa hommien ohessa kisoja ollenkaan? Enpä juuri. Mutta mä myönnän kyllä ihan rehellisesti myös sen, että mä oon maailman huono penkkiurheilija. Et mä arvostan sinänsä, että joku viitsii hikoilla työkseen, mutta et jos mä niin kun innostun urheilemaan, niin mä urheilen sitten itse. No, mikä on sun lempiurheilulaji? Kyllä mä oon nyt tykännyt painonnostosta, että niinku, et kahvakuula viimeksi on nyt niinku eniten kiinnostanut. Ja jos Suomi voittaa joukkoja, mä en, niin lähteekö sun tukka ja parta? Ei todellakaan. Mä en suoraan sanoa, että pysty keksimään, että mikä olisi semmoinen juttu, että mä niin innostuisin, että mä suostaisin leikkaamaan edes mun kynsiä. Milloin sä oot hiihtänyt viimeksi? Viime talvena. Tänä talvena ei tullut hiihdettyä. Mikä on paras muisto hiihtoladuilta? No, mä en varsinaisesti tykkää latuhiihdosta. Musta on paljon hauskempi hiihtää sit skutsissa niin kuin vaellusmeiningillä. Ja näistä tietysti niin kuin legendaarisimmat varmaan riittyy johonkin armeijan aikoihin. Et kun Sodankylässä vappu aattona veti 40 kilometrin hiihtosuunnistusta, niin kyllä sitä miettii, että voisi se olla jollain tapaa nastepikin tapoi viettää vappua. Paljonko on Jone Nikolan mäkiennätys? Mä en ole koskaan hypännyt mäkeen. Lähdetäänkö koittaa simulaattoria, että paljonko lähtee? Mennään katsomaan. No kyllä tämä nyt on aika sisäsiisti versio tuosta pogoomisesta luulisin. Mutta olihan tästä niinku selkeästi niinku piponen kaulalinan arvoinen suoritus, että kyllä nyt kelpaa. Jos mä testaan nyt vielä pipon, niin tässä alkaa näyttää ihan mäkihyppääjältä pikkuhiljaa. Nyt ei kun farkut kainaloon ja laulaja uraa laatimaan. Niin Janne Ahosen kanssa mäkeä. No mä luulen, että Ahonen on hypännyt noin huonosti, luultavasti joskus 4-vuotiaana. Ja silloinkin se oli ikäsarjansa paras.